Terve! Mun nimi on Reima, mä oon sarjakuvapiirtäjä enkä mikään videokuvaaja. Ja sen takia, että onkin jo 4. otto tätä samaa sarjaa. Hauskasti tuossa ensimmäisellä kerralla unohtui laittaa riki päälle. Sitten toisella kerralla unohtui laittaa semmoinen välipiuha tuohon. Tässä on itse asiassa niin kuin ikään kuin 3 piuhaa, mitkä lähtee tästä mikistä. Ja sitten 3. kerralla, kun oli se piuha mukana, niin sitten unohtui laittaa se riki, eli vahvistin päälle. Ja nyt 4. kerralla saa nähdä, onnistuuko tämä nytkään. Testailen tätä Röden haastattelumikkiä. Tuo on ollut mulla jo ties kuinka monta vuotta, mutta mä oon tehnyt sillä vain yhden videon tuonne Sarjakuva TV:lle. Ja se oli toi kevytmetallihaastatteluvideo, esittelyvideo, jos joku haluaa katsoa, jos kiinnostaa. Semmoista, tässä on nyt, tää on 5. otto tätä samaa osastoa, että ei ole helppoa toi kaikki säätäminen. Sen takia mä haluan tätä mikkiä käyttää, koska mä en pysty käyttämään lavelimikkiä ja mä ajattelin, että jos tuolla saisi nyt sitten hyvän äänen tähän, koska tuo lavelimikki, se on niin erillinen ääniraita, joka pitäisi synkata tuossa videon leikkausohjelmassa sitten siihen kuvaan, mutta koska mulla kosahti toi videoleikkausohjelma yksi päivä, se vaan ei suostu käynnistymään enää, tai käynnistyy ja kaatuu saman tien, niin mä oon nyt sitten aika kädetön. Mulla on tollainen tosi mopo, tollainen Windows, mikä se on, Movie Maker vai mikä se on. Se taitaa olla 10 vuotta vanha ohjelma ainakin. Se on ainoa, mitä nyt tällä hetkellä osaan käyttää, että ehkä sitten tulevaisuudessa opettelen tässä jotain muuta ohjelmaa tai sitten hankin tuosta toisesta aika mopo-ohjelmasta, niin sitten maksullisen versio, joka sitten ehkä toimisi toivottavasti tuossa koneessa. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu tällä saralla. Mutta tehdään tällä kertaa nyt tämmöinen hyvin visuaalisesti surkea video. Tässä ei tapahdu oikeastaan mitään muuta kuin, että ukko pölöttää. Mutta halusin nyt kuitenkin tämän ottaa sikäli, että kerron tässä vähän kuulumisia. Ja kuulumisia on myöskin sellainen, että mun olkapää on aivan sairaan kipeä, siis sairas. Se on ollut yli kuukauden jo ja siihen sattuu koko ajan nyt, kun mä nostan sen tuohon piirustuspöydälle, niin se ei tykkää siitä yhtään. Ja se on onneksi tuossa vasemmassa kädessä, että piirtäessä sitä pystyy jotenkin pystyy piirtämään, mutta se, että kun se on paikallaan, niin ei sekään tee hyvää siihen. Mäpä nostan sen nyt taas takaisin tuohon alas. Tosiaan kun tämä on 5. otto, niin toi on nyt ikävästi ärtynyt ja tässä. Toi tenniskyynärpää parani siinä aika hyvin, mutta sitten se jotenkin se tulehdus siirtyi tänne olkapäähän ja mä oon yli kuukauden yrittänyt sitä tässä erilaisia. Mä oon yrittänyt liikutella sitä, mutta se ei ole hyvä ja nyt mä oon yrittänyt monta päivää pitää sitä ihan paikallaan. Ja ei sekä nyt, jos yhtään tiedätte, niin ei sekään ole hyvä, jos ei yhtään raajoa liikuttele. Mutta sairausasioista tämmöisiin sarjakuva-asioihin mä tuossa keväällä ja kesällä tuli piirrettyä vaan ihan minimaalisesti oikeastaan. Mutta sitten mä oon tosiaan tehnyt noita Sarjakuva TV:n videoiden kanssa vähän puuhastellut. Tässä me saatiin uusi leikkaaja Sarjakuva TV:lle ja se on ollut ihan mukavaa hommaa, mutta se on nyt sitten syönyt vähän tätä omaa videon tekemistä ja sitten sarjakuvan piirtämistä, kun nyt sitten on innostunut taas tekemään uudestaan. Eli tällaista sarjaa aloitin tuossa keväällä. En muista sainko 1 sivun valmiiksi vai miten se nyt meni, mutta nämä on nyt ihan väärässä järjestyksessä, kun mä oon näitä klarannut tässä. Mutta katsotaan, jos mä saisin näin jotenkin, pystyisin näitä esittelemään. Kun tuossa leikkausohjelmassa nyt ei onnistu sekään sitten tällä hetkellä, että mä sinne laittaisin mitään kuvia tai sitä ääniraitaa tosiaan, niin esittelen näitä nyt vaan näin yksikätisesti. Tässä on siirtynyt vähän suurempaan originaalikokoon, innostuneena tuosta Kari Leppäsen originaalista, niin tämä on nyt, taitaa olla 33,5 tai jotain sellaista lähemmäs 34 senttiä leveä, eli se ei mahdu tähän pystyyn A3. Ja sitten näitä ruuturivejäkin mahtuu 2 vaan satunnaisesti päällekkäin, että jos ne olisi niin kuin kaikki 3 samankokoista ruuturiviä, niin ne ei mahtuisi enää päällekkäin. Niin nämä on vähän sitten sen takia, että tällä tavalla joissain on tämmöinen 1 rivi vaan, niin kuin tässä 3. sivulla sitten näkyy tässä sariksessa. Ja mä sitten koostan koneella, tosiaan teen nuo ruudunrajatkin koneessa sitten valmiiksi. Tää on
kuin taisin sanoa, niin 3 sivun juttu tämä Garhin-jäljet. Ja sitten vajaa viikko sitten aloitin tämmöisen sarjiksen kuin Avaruuden jättömaa. Tämä on vähän poikkeuksellinen mulle sikäli, että mulla ei ole käsikirjoitus tähän ihan valmis. Mulla on niin kuin se loppu ja sitten suurin piirtein se, että mitä siinä tapahtuu, mutta tässä on aika monenlaisia tapahtumia. Tässä liikutaan tosiaan tämmöisellä vieraalla planeetalla. Maapallolta lähtenyt lentokone ja sitten on 21. vuosisadan maapallon suurkaupunki ja avaruudessa ja kaikenlaista. Mä oon tässä nyt yrittänyt vähän edelleenkin harrastaa semmoista, että mä teen sellaisia juttuja, mitä mä en ole aikaisemmin tehnyt, vähän haastan itteeni. Eli tuossa tosiaan noita kaupunkinäkymiä ja muuta ja tässä toisessa sarjassa ollaan sitten ihan metsässä lähestulkoon viidakossa, niin tämmöistäkään miljöitä en ole ennen tosiaan piirtänyt, ainakaan tässä mitassa. Pysyy silleen vähän mukavammin motivaatio sitten päällä, kun vähän haastaa itteensä. Ja tuossa toi originaalikoko on silleen mukava, että sehän on aina niin kuin liittyy siihen, että mikä on sun piirtimen paksuus suhteessa sitten noiden ruutujen kokoon tai tekstauksen kokoon, niin se vaikuttaa aika paljon siihen, minkälaista jälkeä tulee. Sikäli tuntuisi tämä isompi koko vähän paremmalta ja sitten kyllä se muutenkin on ihan kiva piirtää isompaa kokoa. Mä jossain vaiheessa olin vaan niin laiska, että mä ajattelin, että mä en jaksa kovin isoa pintaa täyttää, että kun ottaa pienen paperin, niin se tulee paljon nopeammin, saa sitä sarjakuvaa tehtyä, mutta nyt tässä ei mennä nopeus edellä. Vaikkakin mulla on tavoitteena kyllä tässä syksyllä nyt, että mä saisin kokonaisen albumin matskun kasaan. Mulla on nämä on näitä AIX-tarinoita, eli Alien Intruders Investigation Scope Squad, jota mä oon jo tässä useammalla videolla promonnut jo aikaisemmin, niin nämä on näitä samoja juttuja. Mulla on sitä joku 25 sivua kasassa tällä hetkellä, ja sellaisen minimaalisen albumin, jos tekisi, niin sitten siihen joku reilu, mitä 11-12 sivua ehkä pitäisi tehdä vielä. Mutta nyt on tulossa toi uusi kevyt metallikin, on tulossa muuten syssymmällä semmoinen kuulemma kovakantinen, ja mä en nyt tiedä sitten, että mä olisin halunnut tehdä siihen uuden tarinan kokonaan, mikä tulisi sitten näiden päälle. Tavallaan sitten näiden 12 sivun päälle, tai 11 sivun päälle, mitä mä suurin piirtein on käsikirjoittanut valmiiksi, niin täytyy katsoa, miten se nyt menee sitten. Mutta pitäkää peukkuja, että Peitsi tässä tervehtyy, ja mä toivon, että teillä kaikilla on terveysasiat kondiksessa ja kondiksessa, ja seuraavalla kerralla eletäänkin sitten jo sarisfestareiden jälkeistä aikaa. Toivottavasti nähdään festareilla ja teille hyviä hankintoja teille sinne. Ja kommentoikaa tonne. No niin, tämä alkaa mennä ihan lapasesta tätä hankalaa olla huitamatta tätä mikrofonia, niin lopetan tähän. Hyviä ostoksia teille sarisfestareille ja tälle syksylle. Nähdään pian taas jossain vaiheessa seuraavan videon parissa. Morjesta! Suurkaupungissa mun sattuu käteeni ihan saakelisti. Nyt loppuu tää esittely. Niin mä rupesin miettimään, että toivottavasti toi käsi nyt ei mene pahemmaksi tästä. Mä kyllä vedän itteni johonkin jojoon. Niin